On torstai, ja se tarkoittaa vain yhtä asiaa. Lounasruokaloissa ympäri maan on tarjolla perinteistä hernekeittoa ja sen seuraksi pannukakkua tai tästä lukessa lättyjä. Sinappi ja sipuli hernekeitton päällä ovat valinnaisia. Kuitenkin utelias saattaa kysyä, miksi juuri torstai on vakiintunut hernekeittopäiväksi. Hernekeitto on ollut pitkään suomalaista perinneruokaa. Herneet ovat helposti kasvatettavia ja ravinnerikkaita kasviksia, ja siksi hernekeitto on Suomessa syöty ainakin rautakaudelta asti. Lihaa oli keittoon sekoitettu näin aikoina harvemmin, sen sijaan keittoja täydensivät muun muassa juurekset. Jos lihaa oli, se oli yleensä suolattua tai muuten säilöttyä. Samoihin aikoihin Suomeen saapui myös kristinusko ja nimenomaan katolilaisuus. Katolaisuudessa perinteinen paastopäivä oli perjantai, ja sen vuoksi torstaisin oli järkevää nauttia täyttäviä ruokia, ja tämän roolin hernekeitto täytti varsin hyvin. Tosin tämän ajan katolaisuudessa paastopäiviä saattoi olla viikossa useampiakin, mutta torstai sattui olemaan viikon 4. päivä. Viikon 4. päivä puolestaan oli skandinaavisessa mytologiassa ukkosen nimellä Thorin päivä. Siksi torstai, Tursdag, eli Thorin päivä. Herne oli Thorille omistettu kasvi, ja siksi torstaisiin saatettiin kunnioittaa Jumalaa hernekeiton avulla. Ainakin yhden teorian mukaan. Gustav Vasa tehdessä Ruotsin uskonpuhdistus vuonna 1527 myös paasto poistui perjantailta. Vanhat tavat tosin kuolevat hitaasti, ja siksi myös vakiintunut hernekeittopäivä pysyi entisellään. Pannukakku hernekeiton rinnalla on puolestaan suhteellisen uusi asia. Vehnä ja sokeri ovat pitkään kalliita raaka-aineita, ja siksi suurimman osalle suomalaisista pannukakun kaltaiset leivonnaiset eivät olleet viikoittaisella ruokalistalla. Siksi tämä on tullut tavaksi vasta 1900-luvulla. Syy tämän perinteen taustalla saattaa olla armeija. Hernekeitto oli halpaa ruokaa valmistaa sotilaille, mutta armeija tunnetusti marssii vatsallaan, ja viikoittain samaa ruokaa syövä nälkäinen ja kiukkuinen sotilas ei ole koskaan hyvä asia. Siksi hernekeiton rinnalle saatettiin aloittaa tarjoamaan pannukakkuja tai useammin lättyjä, jotka ainakin viimeistään täyttivät kurnevan vatsan. Tämä myös ainakin yhden teorian mukaan. Tavan pitkästä jäästä huolimatta, hernekeitto siis kuuluu torstain lounaskattaukseen vielä vuosisatoja myöhemminkin. Ja miksei kuuluisi, hyvähän se on.